Mennä hei sillä viisiin, että kellutaan. Ja niin mä vedän teitä. Hyppäin jalat. Ja katos, kun mä vedän. Ja omalta kasvataan veteen. Kun osaa kellua rentona veden pinnalla, voi alkaa harjoitella liukumista. Virtaviivaisessa liukuasennossa vartalo on ojentuneena ja kädet ovat vartalon jatkeena suorina. Pää on käsien välissä ja kasvot ovat vedessä. Selällään liukuessa katsotaan ylös, korvat ovat vedessä. Virtaviivaisen liukuasennon oivaltaminen on tärkeää oikean uintiasennon löytämiseksi. Aikuinen voi aluksi liikuttaa rentoa uimaria vetämällä häntä veden pintaa pitkin kuin kelluvaa tukkia. Tai vaikka kahta tukkia. Tämä menee ihan miten sattuu siellä. Ja nyt kaadu vaan vatsalteen. Liukumista voi kokeilla monella eri tavalla, vatsallaan tai selällään. Muista puhaltaa kuplia veden alla, niin nenään ei mene vettä. Kokeilis mennä meritähtikelluntaa. Ja sit kun saat siinä oikein niin löysänä ja hyvin siinä, niin sit mä voin vetästä. Mä vetän sen jalasta tai kädestä. Muistathan meritähtikellunnan. Tämä on liikkuva meritähti. Kokeilkaa myös liikkuvaa kilpikonnaa tai tukkia. Meritähti voisi myös pyöriä kuin kellon viisarit. Harjoitelkaa liukumista yhdessä. Uimaria voi liikuttaa vetämällä tai työntämällä vedessä. Jaksaisitkohan sinä liikuttaa aikuista veden pinnalla? Liukumalla voi edetä monella tavalla. Tässä mennään liukuasennossa myös sukelluksiin. Rakettiliuku tehdään pinnalla aivan suorana. Kallistu eteenpäin ja ponnista hyvään liukuun. Kädet ovat suorina ja katse pohjaa kohti. Leveä lentokone liukuu, siivet levällään. Huomaatko eron raketin vauhtiin? Lentokone ei etene yhtä hyvin kuin tiukka rakettiliukuja. Oikein kova ponnistus, niin saadaan siihen liukuun vauhtia. Hienosti menee. Teräsmies lentää veden halki kyljellään ja tukit pyörivät vedessä mahdollisimman tiukkoina. Ja toinen pitää, tärkeää on pitää siinä kädet ihan suorana, niin silloin se liuku onnistuu hyvin. Lisää vauhtia saadaan hevosrattailla, kun liukujia vedetään ympäri allasta. Kun hyvä liukuasento on löytynyt, voi siihen lisätä potkut. Potkut tehdään aivan pinnan alapuolella. Jalat ovat mahdollisimman pitkinä ja suorina, mutta kuitenkin rentoina. Pääset parhaiten eteenpäin, kun olet mahdollisimman virtaviivaisessa asennossa, eli ojentuneena pinnan suuntaisesti. Millaisilla potkuilla sinä pääset parhaiten eteenpäin? Koukkujalkaisilla apinapotkuilla vai suorajalkaisilla balleriinapotkuilla? No niin, nyt kokeillaan hei potkia. Miten on jalat, kun on saappaat jalassa? Potkuja voi aluksi harjoitella matalassa vedessä istuen. Kuvittele jalkaasi vuoroin saapas, jossa nilkka on koukussa, ja vuoroin balettitanssijan tossu, eli nilkka ojennuksessa. Tämä harjoitus onnistuu kotona lattiallakin. Kokeilehan. Kokeiles niin, että tulee pelkät varpaat käytös veden pinnalla, että tulee ihan pieniä kuplia. Tehokkaassa potkussa nilkka on rentona ja ojennettuna, ja polvet ovat suorina. Ja nyt ne varpaat aina koskee näin toisiinsa.
Näytä tämän vedon. Potkussa jalat ovat lähekkäin. Isovarpaat hipaisevat toisiaan, jolloin jalat ja nilkat suoristuvat kuin itsestään oikeaan asentoon. Kokeile potkaista jalalla vesipatsas veden pinnalle, aivan kuin yrittäisit potkaista palloa ylöspäin. Peräkanaa näin. Hyvä. Kokeillaan samalla lailla. Hei, nyt mennään tähän näin käsipohjaa. Näin. Hei, tiedättekö te mikä saa näkyä tai tulla veden pinnalle käymään? Harjoittele potkuja myös käsipohja-asennossa. Potkut tehdään veden pinnan alla. Vain kantapäät vilahtelevat pinnalla, kun potkit vatsallaan. Kun potkit selin asennossa, varpaat puolestaan vilahtavat pinnalla. Just toi, hienosti! No niin, otetaan tässä vähän rauhallista potkia. Tuu tähän reunaan, ollaan kumpikin tässä keltaisella. Kokeilepas niin, että sulla osuu siellä toisiinsa ne varpaat. Hienosti. Kokeillaan niin, ettei meiltu polvet veden pinnalle ollenkaan, vaan tulee varpaat vaan käymään veden pinnalla. Tarkkaile omia jalkojasi. Polvet eivät käy pinnassa. Vain varpaat saavat veden pinnan poreilemaan. Potkujen liike lähtee lantiosta, eli koko jalka liikkuu peppuun asti. Joo, potki oikein nopeasti. Niin kuin se pikkumyy potkii, oikein tosi nopeita potkuja. Sillä on niin pienet jalat. Hyvä potku on uimarin perämoottori. Hyvä Ellen. Hienot potkut. Nyt sä osaat Ellen tosi hienosti potkia. Nyt me voitais lähteä kokeilemaan tuonne vähän syvemmälle. Eiks niin? Mennään tänne päin. Kun alat harjoittelemaan liikkumista vedessä, siis jo vähän uimista, voit ottaa tarvittaessa avuksi erilaisia apuvälineitä. Lötköpötkö on hauska ja helppo apuväline. Pötkön avulla voit liukua sekä vatsallaan että selällään. Sen kanssa voi uida helposti koiraa. Tänne näin. Niskan tai selän alla se tukee uimaria selinuintiasennossa. Siitä voi tehdä hienot perhosen siivet tai ison kaaren vatsan päälle. Keksi, miten sinä voisit uida lötköpötkön avulla. Lähes jokaisesta uimahallista löytyy kelluttavia uimalautoja. Lauta on mainio apuväline potkujen harjoittelussa. Voit pitää kiinni laudan yläreunasta. Kun kasvojen veteen laittaminen onnistuu, parempi vaihtoehto on pitää kiinni laudan alareunasta ja potkia näin hienossa uintiasennossa. Kokeile sinäkin tasapainoilla ja potkia pitämällä lautaa vatsan alla. Hali oikein kovasti niin kuin alle halisit sitä lautaa, näin. Selkäuinnin potkuja harjoitellessa pidä uimalauta vatsan päällä ja halaa lautaa molemmilla käsillä. Ja laitetaan tyyny päälle. Laudan voi myös asettaa tyynyksi pään alle. Nämä ovat jo vaikeampia harjoituksia, kun pidät lautaa jalkojen päällä tai pään yläpuolella käsien jatkona. Kokeile kaverisi kanssa uimalauta kisaa. Laittakaa lauta väliinne ja kokeilkaa, kumpi potkii tehokkaammin. Sinne meni, huomasin, sinne meni takaperin. Myös pallon kanssa voi harjoitella potkuja, kuten uimalaudan avulla. Työnnä palloa päälläsi samalla, kun potkit. Kokeile myös laittaa pallo leuan alle. Selällään potkiessa pallo kelluttaa uimaria. Sitä voi pitää navan kohdalla
tai pään yläpuolella käsien jatkona. Hei, tämähän sujuu jo hienosti.